Kasperi Katala kolmonen. Eräänä kauniina päivänä tapahtui niin, että Kasperi Katala päätti tehdä taas jäynää kaikille. Haha, jälleen uusi päivä ja uudet kujeet. Lalala, onpa hyvä kirja. Nyt sä saat penin. Hähähähä. Mitä ihmettä? Piu, plönks, doing. Ei, apua. Nyt mä tuhoon sut. Kapuun, popo, Ai. flats. No miten hemmetissä tässä nyt näin kävi? Loppu.